Mä olen Tommi Linna, ammatillinen opettaja ammattiopisto Livessä. Opetan pintakäsittelyalaa. Työhön kuuluu opiskelijoiden opettaminen heidän tulevaa ammattia, työelämätaitojen kerryttäminen ja heidän tukeminen heidän omissa yksilöllisissä haasteissaan sekä työelämäkontaktointi. Parasta mun työssä on erilaiset opiskelijat ja nähdä heidän ammatillinen kasvu ja kasvu ihmisenä ja heidän työllistyminen. Ja se on myös paras motivaattori.